Jeena ja tervetuloa taas vlogin pariin. Yksi palvelu, mitä mä käytän tosi usein ja mikä mun mielestä on tosi hyödyllinen, on tää reittiopas, joka HSL tarjoaa. Ja mä huomasin, että ne on nyt uudistamassa tätä reittiopasta. Siitä löytyy julkinen beta. Hienoa oli nähdä, että tää palvelu oli laitettu GitHubiin. Eli kaikki, mitä tähän on koodattu, niin se on open source, mikä tarkoittaa siis sitä, että kuka vaan voi siihen osallistua. Mut hei, siirrytään screenille. Yes, eli tosiaan mulla on nyt tässä Chrome selain ja sitten mulla on tässä iPhone simulaattori, josta me nähdään, että miten tää näkyy kännykässä. Eka mitä tästä huomaa on se, että mun mielestä täällä on vähän sekavat värit. Eli meillä on tavallaan tässä valkoista, pinkkiä, sitten on tämmönen outo harmaa ja harmaa teksti myös tossa. Ja sitten meillä on taas nämä napit, jotka on vähän siitä välistä, ne ei ole valkoiset, ne on harmaat, ja sit siinä on taas erivärinen toi ikoniväri kuin tässä. Antaa vähän tällaisen sekoittavan fiiliksen. Sen lisäksi täällä on joku ikoni, joka on dimmattu. Sitten kun mä painan, niin sieltä tulee disruption info. Täysin turhaa, ton voisi mun mielestä ottaa pois tosta. No, mitäs täällä muuta löytyy? Tuolla on tommonen hamppari. Okei, täältä löytyy Ruotsi, Suomi ja Englanti ilmeisesti, mutta noinkin on erittäin epäselvät. Tuohon voisi selkeästi laittaa jotain muuta kuin vain FI. Siinä voisi hyvin lukea vaikka Suomi, Svenska ja English. Sitten tässä on iso tämmönen participate, on inquiry, outoa kieltä. Ei näytä napilta. Ja mun mielestä toi nuolikin näyttää erittäin oudolta. Tuossa ikonissa on ihan eri paksuus kuin tässä tekstissä ja se ei istu tuohon yhtään. Mut katsotaan, tuossa on joku ukkeli, ihan täysin turha. Create HSL account. Huomaatte sitten muuten, että tässä ei mene linjassa. Eli täältä löytyy joku padding left. Toi ei mun mielestä näytä kivalta. Otan se pois, näyttää heti paremmalta. Okei, tuossa oli nyt se navigaatio. Mitä muuta täältä löytyy? Near you. Eli tässä on sama juttu, tää ikonin paksuus on ihan eri kuin tää fontti. Fontille paksuus ja se ei vaan näytä hyvältä. Plus mitä toi bussi tarkoittaa tossa. Ton tähden mä vielä ymmärrän tossa jotenkin, mut vois kyllä mun mielestä hioa selkeästi enemmän. Mä käydään katsoa tää near you. Eli täältä löytyy. Eli ilmeisesti mä pystyn tästä nyt katsoa, että mitä kulkuvälineitä löytyy mun läheltä. Tää on nyt silleen kiinnostavaa, koska nyt mun pitäisi ymmärtää siis näistä, että sininen tarkoittaa bussia, spora vihreätä ja metro oranssia. Koska kun mä katsoin tätä karttaa alun perin, ennen kuin mä aloitin tämän videon, niin mä aloin ihmettelemään, että mitä nämä niin kuin värit tarkoittaa. Tässä oli ihan super paljon eri värisiä palluroita, niin ilmeisesti nämä on niin kuin bussipysäkkejä. Ei tullut niinku suoraan mulle selkeäksi, että näin on. Noita pitäisi ehdottomasti viilata ja myöskin, että mikä väri vastaa mitäkin. Täällä on taas jotain tekstejä, mitkä doesn't make any sense, niitä ei myöskään pysty klikkaamaan. Locate yourself, no painetaan sitä, ei tapahdu mitään. Täällä on myöskin teksti, eli tää screeni on jotenkin, tää on ihan rikki. Tää on ihan, mä en tiedä miksi tää on edes täällä. Koko tää screeni voisi ottaa mun mielestä pois. No sitten tästä kartasta. Katsotaanpa tää kartta nyt, kun me saatiin näitä pisteitä esiin tänne. Elikkä täällä on nyt äärimmäisen paljon juttuja. Ja mun pitäisi nyt jotenkin tästä ymmärtää, että mitä tää informaatio on. En ymmärrä, miksi esimerkiksi joku hehku tai hostel erottajan puisto on tässä kartassa. Tässä on ilmeisesti nämä uudet pyöräpysäkkipaikat, nämä on ihan hyvät olla. Mun näkökulmastahan se on hienoa, että ne on korostettu. Nämä näkyy selkeästi paljon paremmin kuin nämä bussit ja sporapysäkit. Saattaa olla, että ne ei ole kaikille yhtä kiinnostavia. Mutta jos mä teenpä noin, niin häviiks ne tosta? Ei. Vaan että tässä nyt näytetään kaikki. No sitten on tää Your Favorites. Eikö tässä pitäisi olla mieluummin kirjaudu? Ja sit kun sä oot kirjautunut, niin sit vasta se kirjaudu-nappi on sen sijaan your favorites. Specify this location. Täältä hävisi niinku kaikki. Koko se, mikä oli äsken mulle tuttua. Ja tähän on tuotu tämmönen modaali esiin. Ja tosta kun mä klikkaan uudestaan, niin se tapahtuu ihan sama juttu. Eli kaikki hävii siitä. No kokeillaanpa laittaa tän nyt vaikka meidän toimisto. Eli Kalevan katu.
Joo. No näin me numerojärjestyksessä ei löydy. Tuolta löytyy nyt Kalevankatu 55. Laitetaan se. Ja laitetaan tänne, että Monday. Ja sitten me voidaan tosta laittaa vaikka tommonen ikoni. Vaikka tommonen. Tässä on hyvä niin kuin, nappi. Tästä on selkeästi, että tätä pystyy klikkaamaan. Tällainen samanlainen nappi pitäisi mun mielestä tuoda tonne sivunavikkoon. Eli tähän. Selkeä nappi. Jos niin kuin, visuaalisesti mietitään tässä kanssa, että tää pyöristys on jotenkin vierasta näihin, tähän pyöristykseen. Eli tavallaan tää visuaalinen ilme on aika hakusessa tässä palvelussa. Mutta ei se mitään. Nyt mä oon laittanut mun favoritin ja Monday löytyykin tuolta, mutta mä en ymmärrä mitä tapahtuu. Okei. Okay. Ilmeisesti tää oli hyvä juttu. Mä en tiedä miksi mun piti tehdä noin tai mitä hyötyä mulla oli siitä, mutta varmaan ihan hyvä ominaisuus. En ehkä antaisi sille näin hyvää paikkaa. Tää footer on kumminkin se kaikesta helpoin osu. Et kun sulla on kumminkin kännykkä näin, niin tästähän tää on niinku se helpoin alue klikata. Eli tää ala-alue on kaikessa tärkeä ja nyt siinä on kaksi ominaisuutta, jotka käytännössä mulle on suoranaisesti turhia. Käydään nyt te kokeilemassa sitä tätä oikeaa ominaisuutta, eli reittiopasta. Eli päästään paikasta A paikkaan B. Eli me ollaan nyt täällä Monday. No tää oli itse asiassa hyvä, koska nyt mä en tarvitse kirjoittaa Mondayta uusiksi, niin mä laitan tohon, että Monday. Ja se näkyy itse asiassa tossa aika nätisti tossa kartassa. Tää oli hienoa. Katsotaan, laitetaan tänne nyt vaikka että Rautatien tori. Ei tapahdu mitään. Ei tapahdu mitään. Okei. Okay. Kamppi. Ei löyty. Yes. Ota vaikka toi metroasema. Okei. Okay. Kesti aika kauan toi haku, mutta ei se mitään. Tässä on taas niinku, tää visuaalinen on jotenkin tosi outo. Eli tavallaan tää ikoni pitäisi mulle tarkoittaa sitä, että nää vaihtaa paikkaa. Okei, okay, tavallaan, mut jos me käydään katsoa Googlesta, miltä se näyttää siellä, niin kyllä mun mielestä toi ikoni on ihan niinku kaksi kertaa parempi. Selkeästi parempi ainakin. Joo, tää ikonografia, se on vaikea asia ja se on tehty erittäin oudosti tässä palvelussa. Ja se, mä katson kanssa niinku teknisessä mielessä, nää on tehty SVG:llä. En tiedä, SVG:t on hyviä, mut nää on tämmösiä simppeleitä ikoneita, että mä olisin itse kyllä käyttänyt ikonifonttia siihen. Mut joo, katsotaan tästä. Eli nyt mä näen tän linjan tässä. Mun mielestä tää on visuaalisesti aivan liian epäselvä. Joo, katoppa esimerkiksi tätä. Eli tää niinku indikoi kävelyä. Toihan ei näy ollenkaan. Toi viiva, jos te vertaatte taas Google Mapsiin, niin tää sininen ei kilpaile minkään muun sinisen kanssa täällä. Vaan tää sininen kertoo, nyt se on sama sininen kuin mikä noissa ikoneissa on. Jos te tässä katsotte, niin nämä kaikki rakennukset on sinisiä. Tää, niinku, tää sininen uppoaa tänne. Plus, että täällä on sitten taas näitä niinku R-kioski-ikoneet, mitkä on mun mielestä vähän samannäköisiä. Tää värimaailma on suoraan sanoen huono. Voisin kuvitella, että jos mä olisin värisokea, niin tästä ei välttämättä edes huomaisi, että mistä mun pitäisi mennä. Eli täällä alhaalla on nyt kolme eri vaihtoehtoa. Ja mä pystyn täältä valitsemaan, että minkä vaihtoehdon mä haluan. No sit tässä on niinku kolme näitä nappeja ja katsotaanpa mitä Now tekee. Eli okei, okay, eli täällä on joku bugi. Joo. Joku bugi tässä on, mutta tää on beta, eli tällaisia asioita pitää ottaa huomioon, kun tämmösiä palveluita käytetään. Okei, no täältä mä löysin tämmösen .. eli tavallaan mä voisin olettaa, että täältä löytyy jotain asetuksia ehkä, mutta aika huomaamaton tuolla ylhäällä nurkassa on. Okei, no täältä ilmeisesti nyt mä pystyn sorttaamaan näitä asioita. Mikä ero on näillä ja näillä? Tossa on pyörä ja tossa on pyörä. Mä en tiedä mitä noi tarkoittaa, mutta ei se mitään. Jos mä valitsin pyörän, niin miksi tässä lukee walking? Random. Sen lisäksi, miksi nää on tosi lähellä toisiaan? Laitetaan tähän vähän enemmän. Alright.
Nyt näyttää heti mun mielestä vähän kivemmalle, eli tätä on oikeasti pystyy nyt käyttämään. Eli tästä pystyy nyt slidaamaan jotain walking. Tuolla taustalla tapahtuu jotain mielenkiintoista. Transfers allowed, avoid transfers. No, mä en ymmärrä mitä tää tekee, mutta ihan kiva, että täällä on slidereita. Miksi tätä pitää näyttää, jos täällä ei oo mitään? Ah, tää on itse asiassa accessibility, liikun pyörä. Tää on tosi hyvä. Otetaanpa se liikun pyörätuolilla. Miten mä saan tän itse asiassa suljettua tän navigaatio? Me painetaan tosta, mitä tapahtuu. Nyt se lataa jotain. Okei, ei onnistunut. Varmaan ihan hyödyllinen tällainen juttu, mut sekava. Mä en ymmärtänyt, mitä tässä niinku haetaan. Näistä pystyy ilmeisesti nyt klikkaamaan myöskin, että okei, eli mä pystyn tässä vaihtamaan, eli jos mä olisin vaikka menossa sit, kun mä lähden töistä kotiin, niin mä pystyn tähän laittamaan 17.00. Yes. Sehän onnistui. Ja pyörällä. Joo. Toimii. Tähän on itse asiassa ihan hyvä. Ja tosta, kun mä painan nyt sen pyörän, niin sit mä näen tän detskutasolla, että mitä täältä pystyy tekemään, miten tää reitti menee. Tähän ilmeisesti menee 3 minuuttia, eli jos mä lähden 5:00, niin 3 yli mä oon perillä. Ja 800 metriä pitäisi kävellä, vaikka mä pyöräilen. Weather at destination. Hienoa, että siinä lukee niin. Trip CO2 emissions. En tiedä, miksi nää on tässä. Miksi tässä myöskin lukee bioticket, kun mä menen pyörällä? Myöskin tää bioticket ei toimi. Siis, onks tää beta niinku todella vaiheessa? Mä ehkä ihan turhaan nyt arvostelen tätä palvelua, jos tää on näin vaiheessa. Mun mielestä se on tosi hyvä, että reittiopas on lähtenyt tällaiselle polulle. Eli HSL on ottanut oma vastuunsa tästä ja niillä on selkeästi aika innokas devitiimi siellä nyt tekemässä. Ja siellä on tehty hyviä teknisiä päätöksiä, eli täällä on niinku, tää on aika smoothi, hyvin toimiva, aika nopea. Täällä on niinku monta asiaa, mitkä on tosi hyvin, mitkä mä en ehkä korostanut tässä videossa tarpeeksi. Mutta tää käyttöliittymä itsessään, niin se ei ole tarpeeksi hiottu. Mä ymmärrän, että tää on vielä beta-vaiheessa, mutta tää betakin tuli jo 3 kuukautta ilmeisesti ulos. Mä oon ainakin nähnyt sen jo aika kauan aikaa sitten. Ja tällä käyttöliittymällä ei ole tapahtunut sen aikana yhtään mitään. Sen sijaan tänne on kyllä tuotu jotain uusia ominaisuuksia. Mut hei, kertokaa te, mitä te ootte mieltä tästä uudesta beta-reittiopas 5:stä. Käykää katsoa sitä, siellä on oikeasti hyviä juttuja. Tää tulee pian korvaamaan nykyisen reittioppaan, eli tää on pian kaikkien käytössä. Jos te pääsette näin pitkälle, niin mä arvostaisin sitä, jos te jättäisitte peukkuu. Kiitos tosi paljon, että te katsoitte tämän videon. Toivon mukaan tätä oli kiva seurata. Me nähdään taas ensi viikolla. Kiitti ja moro!